Rytkönen. Tollasia kikkoja tehdään kankaan päässä. No. Kyllä mekin jotain osataan. Tää on meidän triksot. Ensimmäisenä meidän eteinen jokeri Oskar Ylinalo lyö niin sanotin katsomo pallon. Seuraavaksi Nikolas. Hyvä pituutta, kuvuutta, tarkkuutta, eli niin sanotun itärajaleikki. Seuraavaksi mysteri liikkuvaa kohtaa. Tässä oli teille vähän pommuttelun malli. Tässä oli meidän kikkavideo. Tehkää perässä.